ajellaan sinne pitkät koulumatkat, hän jatkaa hirveästi lapselle siis sitä koulupäivää. Joo, siitä on laki säätäneet se positiivinen olla erittäin lapselle, että ei saa ylittää kyllä. Eli mä uskon, että sitä vaaditaan aika tarkkaan, ettei ylity. Tää ei näe mitään helppoja ratkaisuja on, mutta tuntuu, että te olette aika hyviä täällä niinku laukaassa ainakin käynyt. Ja sitten sulla oli muutenkin näistä palveluista, niin kysyit, niin kyllähän ne on bussimatkat ja terveyskeskukset ja muut, niin niissä on vähän sitä määrittelyä kanssa, että mikä on se lähipalvelu. Et kaikkialla ei varmaan pystytä hoitaa esimerkiksi sydäninfarktia tai syöpähoitoja tai muita. Silloin on pakko mennä kauemmin. Niin. Ajattelen täällä Keski-Suomessakin, niin nyt jo laukaasta on lähtenyt poliisit, verotoimisto myös. Sehän lisää hirveästi sen työttömän kustannuksia, kun lähtee ja menee päälle. Ja samaten niin olen monelta pienyrittäjältä kuullut, että kun lähtee verotoimisto, niin ensiksi etin parkkipaikan, siinä menee kauan, sitten menee, niin saa menee enemmän kuin puoli päivää siellä sitten. Ottaa sitä vuoroa ja se on sitten oli tää. Joo, minä olisin kysynyt tuosta indeksiveron puolittamisesta, kun sehän tuntuu niin väärältä, kun se aikoinaan tehtiin, että kun ikää tulee enemmän menee lääkkeisiin. Kohtaisen eläke riitä lääkkeisiin ja indeksiveron, eikä siitä puhuta kyllä mitään. Keskusta lupasi aikoinaan, kun he hallituksen muodostaa, niin poistaa se. Ei ne puhunut koko aikana mitään. No. Se on se leikattu indeksi, joka tarkoitti sitä, että niin ansiotulojen kehitys otetaan 80% huomioon ja palkkatulojen kehitys vaan 20%. Niin itse asiassa tämä leikattu indeksi on nyt laman aikana tuonut suuremman korotuksen eläkkeisiin kuin se vanhanmallinen indeksi. Eli se toimii niin kuin lamakautena ja huonona taloudellisena tilanteena niin, että ne eläkkeet itse asiassa nousi enemmän nyt kuin mitä ne olisi noussut. Niin, mutta kun sehän tulee niin kuin nuoremmille tulee se täytynyt se indeksi. Sehän sitten katkaisee puoleen se määrätty ikään kuin tulee. Nyt en kyllä ihan ole varma, että näin. Mutta kaiken kaikkiaan, niin nyt kun yksi esimerkki, mitä me ei haluttu hallituksessa tehdä, oli arvonlisäveron nosto, mutta se on myös semmoinen, mihin me suostuttiin. Ja se mistä me suostuttiin, oli tämän indeksin osalta nyt se, että se tuli varhennetusti vuoden alusta voimaan kansaneläkkeisiin ja kaikkiin semmoisiin etuuksiin, jotka on sidottu kansaneläkkeisiin. Ja nyt se tulee uudelleen sitten se, toinen osa siitä indeksistä tulee nyt sitten loppuvuonna. Eli kyllä me ollaan koitettu pitää näitä niinku esillä ja vahtia sitä, että nimenomaan on. Mutta se leikattu indeksi, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin se johtui tietysti, kun se tuli voimaan silloin niinku työeläkkeisiin ja kansaneläkkeellä. Siinähän on ihan oma indeksi vielä. Kyllä se mun mielestä nyt työeläkkeet on väärässä, mutta musta tuntuu, että se olisi tällä hetkellä, että se olisi kaikilla samaa riippumatta iästä. Ja se olisi just niin, että joku sanoo, nyt se on väärässä, ei sano vielä. En ole ihan täysin varmaa, mutta mulla on se käsitys, että se olisi nyt niin kuin kaikilla niin kuin samaa, että se iästä riippumatta. Mutta niin, että se nimenomaan ansiokehitys vaikuttaa eläkkeiden indeksiin 80% ja palkkatulot 20%, mutta sen tiedän, että siihen indeksimalliin niin eläkkeisiin se on tuonut nyt korkeamman korotuksen lamakauden aikana tai taantuma-aikana tai mitkä tämän halutaan kutsua. Mutta semmoisena hyvänä taloudellisena aikana, kun palkat nousee paljon, niin silloinhan ne jää jälkeen eläkkeen. Että se on vähän sekä että. En mä tarkoita sillä. Ja tarkoitan sitä, että nuorempi eläkeläinen saa täyden indeksin. Ja kun määrätty ikävuote on se 70 vai 75, niin silloin puotetaan se indeksikorotus puoleen.
puolet vain sitä korotusta vanhempi eläkettä. Nyt mun täytyy selvittää, että mä en osaa. Minä olen puhunut monen kanssa keskustella kansanedustajien kanssa ja monen kanssa siitä, ja sitä ei kuulemma saa. No, jos näin on, niin sitten selvitetään. Joo. Hyvä. Joo. Joo. Kiitos. Pienikin etu, mikä on niin kuin tullut, niin se vastaa sitä